Jokerit palaa 11 vuoden jälkeen takaisin liigaan yli 3 miljoonan pelaajabudjetilla, 16 uuden pelaajan voimin ja kokoonpanolla, johon on kerätty liigan viime kausien kärkipistemiehiä, maajoukkuepelaajia ja tuhansien liigaotteluiden kokemus. Tästä syystä Jokerien kohdalla ei riitä kysymys siitä, että pääseekö joukkue pudotuspeleihin, vaan oikea kysymys on se, että onko Jokerit rakentanut heti ekalla paluukaudellaan mestaruudesta taistelevan joukkueen, vai onko kyse kalliista kokoelmasta tunnettuja nimiä, jonka heikkoudet paljastuu vasta liigakauden edetessä. Edelliskaudella Jokerit oli Mestiksessä ylivoimainen ja mestaruus tuli aivan heittämällä, mutta liigakarsinnoissa Pelicans voitti voitoin 4-1. Liigakarsinnat palautti Jokerit takas todellisuuteen ja näytti, että Mestiksen paras joukkue pystyi voittamaan yksittäisen ottelun liigajoukkuetta vastaan, mutta 5 pelin otannassa pelin nopeus, kaksinkamppailutaso ja kyky rankaista virheistä oli liikaa. Organisaatio oli menossa oikeaan suuntaan, mutta sen hetkinen pelaajamateriaali ei ollut vielä liigajoukkueen tasolla. Seuraava kausi sen sijaan ei alkanut yhtään mestarin näköisesti. Risto Duffan tilalle oli palkattu Tomek Valtonen ja ekasta 13 ottelusta tuli vaan 5 voittoa ja 19 pistettä. Valtonen puolusti prosessia ja puhui keskeneräisistä rooleista sekä yhteenkuuluvuudesta. Näin jälkikäteen katsottuna ongelma ei ollut osaamisen puute, vaan se, ettei joukkue vielä toiminut yhtenäisenä. Mutta kun roolit vakiintui ja Jokerit sai lokakuussa aidon ykkösmaalivahdin Veini Vehviläisen muodossa, niin Jokerit muuttui sarjan selvästi kovimmaksi kokonaisuudeksi. Runkosarja päättyi jälleen selkeäseen ykkössijaan ja hyökkäystä johti Alexander Forslund, joka teki 67 pistettä, voitti pistepörssin ja valittiin myöhemmin myös pudotuspelien arvokkaammaksi pelaajaksi. Oliver Suni teki 49, Riku Tuomola puolustajana 44 ja Aleksi Mustonen 39 pistettä. Veini Vehviläinen pelasi 33 runkosarjaottelussa torjumalla 92 torjuntaprosentilla ja jatkoi samaa virettä myös koko pudotuspelien ajan. Mutta tärkeämpää kuin yksittäiset pisteet oli joukkueen rakenne, koska Tuomola valittiin Mestiksen parhaaksi puolustajaksi, Forslund parhaaksi hyökkääjäksi ja Valtonen parhaaksi valmentajaksi. Täydellinen kone Jokerit ei silti ollut, koska puolivälierissä kiekkopojat antoi loppujen lopuksi aika kovankin haasteen ja venytti sarjan 6. otteluun. Tän jälkeen Jokerit kuitenkin nosti tasoa, kun Kiekko Vantaa kaatui välierissä suoraan 4-0 ja Ketterä-finaaleissa samoin suoraan 4-0. Jokerit hävisi pudotuspeleissä siis pelkästään 2 ottelua ja dominoi koko kautta odotetusti ton alkukauden heikon alun jälkeen. Mutta otetaan seuraavaksi käsittelyyn Jokerien enskauden joukkue ja käydään ekana läpi merkittävimmät lähtijät, jos niitä edes oli. Lähtiöitä oli muun muassa Teemu Henritius, Niilo Kaipinen, Ville Vainikainen, Simo Heinonen, Jami Virtanen, Sisu Heikkeri, Okko Kangasniemi, Hugo Rikkilä ja Onni Korkka. Suurin suora menetys oli Kangasniemen 30 pistettä, kun taas Virtanen, Henritius ja Vainikainen vei mukanaan tuttua roolipelaamista. Mutta rehellisesti sanottuna, todellinen menetys ei ollut yksilötaito, vaan jatkuvuus. Jokerit on hankkinut kesän aikana tosiaan 16 uutta pelaajaa, ja jos mä alkaisin käymään näitä kaikkia yksitellen läpi, niin tästä videosta tulisi tunnin pituinen, joten käydään kokonaisuutena läpi uudet hankinnat ja mitä kukin pelaaja tuo joukkueeseen. Hyökkäyksen merkittävimmät tuloshankinnat on ollut Maxim Fortier, Henri Nikkanen, Teemu Turunen ja Patrick Curry. Fortier teki Saipassa 66 pistettä ja Nikkanen 56. Molemmilta Jokerit ei odota pelkkää kokemusta tai pukukoppijohtajuutta, vaan välitöntä tulosta. Fortierin pitäisi olla joukkueen vaarallisimpia hyökkääjiä, kun taas Nikkanen tuo keskelle maalintekoa, aloitusvoimaa ja kykyä pelata pitkiä hyökkäyksiä. Turunen tuo todistettua liigatehokkuutta ja siirtyi Ruotsista 1 kauden jälkeen Suomeen henkilökohtaisista syistä. Turunen tuo Jokereihin maalintekouhkaa, ylivoiman ratkaisua, kovaa työmoraalia ja oman kasvatin, joka laittaa joukkueen edun etusijalle. Korri tuo lisää maalintekopotentiaalia ja on energinen pelaaja, joka tekee paljon töitä kentällä sekä pystyy todistetusti tekemään isoja pisteitä. Karrin kohdalla kysymys kuuluu, että säilyykö Kalpassa nähty tehokkuus myös ympäristössä, jossa kiekkoa ja ylivoimavastuuta pitää jakaa useamman kärkivahvistuksen kesken. Antti Kalapudas ja Patrik Virta vahvistaa erityisesti keskikaistaa. Kalapudas tulee Jokereihin tuoreen 42 pisteen liigakauden jälkeen, joten Kalapudas ei ole pelkkä syvyyspelaaja. Virran arvo perustuu monipuolisuuteen, koska pystyy pelaamaan keskellä, laidassa ja erikoistilanteissa. Eetu Tuulola ja Markus Hännikäinen tuo kamppailuvoimaa, kokemusta ja suoraviivaisuutta.
Tuulolalta ja Hännikäiseltä ei pidä odottaa hyökkäyksen johtamista, vaan heidän tehtävä on tehdä alemmista ketjuista liigakelpoisia ja estää joukkuetta muuttumasta liian pehmeäksi tai yhden pelityylin varaan rakennetuksi. Emil Kuusla on Jokerien oma kasvatti ja kiinnostava nuorempi vahvistus onnistuneen liigatulokaskauden jälkeen. Risto Pitkänen on enemmän kehitys- ja syvyyshankinta. Puolustukseen Jokerit hankki Matt Keiton, Oliver Larsenin, Olli Juolevin, Max Krogdalin ja Valtteri Pullin. Keito ja Larsen tuo kiekollista osaamista sekä oikealta laukovia vaihtoehtoja. Keito on urallaan ollut liigan eliittipuolustaja, mutta Keiton kohdalla olisi virhe arvioida nykykuntoa 6 vuoden takaisten meriittien perusteella, ja viime kausi Ruotsissa oli todella mitään sanomaton. Larsen tulee IFK:sta, joten paikallispelissä saa varmasti kuulla oman osansa, mutta viime vuosien liiganäytöt kertoo, että kyseessä on varma ja luotettava puolustaja. Krogdal ja Pulli tuo kokoa, ulottuvuutta ja puolustuspään vakautta. Juolevilla on hyvää potentiaalia, mutta erilaisten leikkausten ja muiden terveyshuolten takia Juolevi on iso kysymysmerkki myös ensi kaudella. Terveenä Juolevi voi olla kärkipariin kuuluva kiekollinen puolustaja, mutta ensi kausi näyttää edelliskausien tapaan aika vaikealta. Maalille on hankittu Olle Eriksson Eek, joka muodostaa Vehviläisen kanssa aidosti kilpailukykyisen maalivahtikaksikon. Eriksson Eek ei ole hankinta varamiehen rooliin, vaan potentiaaliseksi ykkösmaalivahdiksi, joka antaa Vehviläiselle oikeata kilpailua ykkösmaalivahdin paikasta. Kokonaisuutena Jokerien joukkue näyttää tällä hetkellä tältä, eli hyökkäyksen kärkeen löytyy tuoretta liigatason tulosvoimaa Fortierin, Nikkasen, Kalaputaan ja Karyn kautta, ja Turunen voi parhaimmillaan nousta koko joukkueen vaarallisimmaksi hyökkääjäksi. Keskikaistalta löytyy useita käyttökelpoisia vaihtoehtoja, eikä joukkueen pitäisi kaatua yhden kärkisentterin loukkaantumiseen tai heikkoon jaksoon. Myös laidoilla on maalintekoa, kamppailuvoimaa ja ylivoimapotentiaalia. Puolustus on leveä, mutta selvästi vaikeampi arvioitava. Keito ja Larsen tuo kiekollista osaamista, Krogdal ja Pulli kokoa sekä puolustuspään vakautta. Jokerien puolustuksessa ei ole pulaa liigakokemuksesta tai vaihtoehdoista. Kysymys on siitä, että löytyykö ryhmästä todellinen ykköspakki, joka pystyy johtamaan peliä paineen alla, pelaa ne vaikeimmat minuutit ja kantaa ykkösylivoimaa. Keiton maine on kova ja voi nousta liigassa taas kärkipakin rooliin, mutta nykykunto pitää erottaa edellisistä vuosista. Larsen on turvallisempi ennuste viime kausien näytöillä, mutta ei välttämättä kykene oleen selvä ykköspuolustaja. Maalilla Veini Vehviläinen ja Olle Eriksson Eek muodostaa aidon kilpailutilanteen. Vehviläinen dominoi Mestiksessä, mutta nämä torjuntaprosentit ei välttämättä siirry suoraan liigaan. Eriksson Eekillä on tuore näyttö vahvasta kaudesta Hockeyallsvenskanissa, joten hänellä on realistinen mahdollisuus ottaa ykkösmaalivahdin paikka. Lukas Selin toimii puolestaan hyvänä kolmantena maalivahtina. Kokonaisuutena Jokerien hyökkäys on joukkueen todellinen huippuosasto, puolustus on leveä, mutta kärjeltä pikkasen epävarma ja maalivahtipeli laadukas ja potentiaalinen. Hyökkäyksen kärki, sentteristö ja puolustuksen leveys on täysin eri tasolla kuin Mestiksessä. Mutta valmista kemiaa on aika vähän ja Jokerit on ennen kaikkea ostanut isolla rahalla monta vaihtoehtoa ja paperilla kovia pelaajia. Jokerien menestys ei todellakaan kaadu ainakaan materiaalin puutteeseen, vaan enemmän siihen, että kuinka nopeasti nämä 3 osa-aluetta saadaan toimimaan yhtenä kokonaisuutena. Tomek Valtonen toimii Jokerien päävalmentajana ja Valtosen joukkue pyrkii pelaamaan nopeasti, luistelemaan aktiivisesti ja pitämään sisäisen kilpailun korkeana. Valmennusryhmää täydentää Juuso Haal, Valtteri Immonen ja Samuli Nordman. Valtosen mestisnäyttö on vahva, mutta liiganäytöt ei vielä oikeuta pitään valmennusta mitenkään Jokerien kilpailuetuna. Valtosen edellinen 4 kauden liigajakso Sportissa tuotti vain 1 pudotuspelipaikan ja viimeinen kausi päättyi runkosarjan viimeiseen sijaan. Nyt materiaali on aivan eri luokkaa ja aika näyttää, että pystyykö Valtonen operoimaan näin kallista joukkuetta vai käykö Jokereille niin kuin Kärpille. Mutta nyt kun Jokerien kokoonpano on selvillä, niin käydään seuraavaksi läpi joukkueen ensi kauden vahvuudet, riskit ja realistinen sijoitus. Lähdetään liikkeelle vahvuuksista ja Jokerien 3 suurinta vahvuutta on hyökkäyksen leveys, sentteriosasto ja materiaalin syvyys. Harvalla liigajoukkueella on mahdollisuus rakentaa 4 ketjua, joista kaikista löytyy sekä kokemusta että ratkaisukykyä. Lisäksi pitkä superkausi suosii juuri syviä joukkueita, ja Jokerit pystyy kierrättämään pelaajia ilman, että taso romahtaa, mikä voi muodostua merkittäväksi kilpailueduksi kevättä kohti. Mutta riskejä löytyy lähes yhtä paljon, tai jopa enemmän.
Eka selvä riski on kemia, koska 16 uutta pelaajaa tarkoittaa, että kyse ei ole enää mestismestarin jatkumosta, vaan käytännössä kokonaan uudesta joukkueesta. Paperilla nimet näyttää hyviltä, mutta kukaan ei vielä tiedä, kuinka nopeasti roolit löytyy. Toinen riski löytyy puolustuksesta. Leveyttä on paljon, mutta löytyykö sieltä todellinen ykköspuolustaja, joka kantaa vaikeimmat minuutit koko kauden? Varsinkin Juolevin terveystilanne ja Keiton nykyinen suorituskyky voi vaikuttaa koko puolustuksen tasoon. Kolmas ja samalla selkein riski on valmennus. Tomek Valtonen onnistui Mestiksessä, mutta Valtosen liigauran näytöt ei ole ollut yhtä vakuuttavat. Valtosen pitää osoittaa pystyvänsä johtamaan joukkuetta myös sarjan huippuja vastaan. Neljäs riski on maalivahtiosasto. Vehviläinen ja Eriksson Ek muodostaa ihan potentiaalisen kaksikon, mutta Vehviläisen liiganäytöt edellisiltä vuosilta on todella heikot. Eriksson Ek voi yllättää, mutta ei ole varma liigatason maalivahti. Entäs sitten Jokerien realistinen sijoitus? No todennäköisin sijoitus on tällä hetkellä omasta mielestä 5-8. Parhaassa tapauksessa kemiat löytyy nopeasti ja Jokerit taistelee kotiedusta pudotuspeleihin. Mutta huonoimmassa tapauksessa uusi joukkue hakee itseään liian pitkään ja jää sarjataulukossa keskikastin alapuolelle. Joka tapauksessa Jokerien paluu liigaan on pelkästään sarjan kannalta hyvä asia. Mutta mitä mieltä te olette siitä, että yrittääkö Jokerit suoraan sanottuna ostaa mestaruuden näiden pelaajahankintojen myötä ja myös, että kuinka joukkue pärjää ekalla liigakaudellaan? Jätä alas kommenttia. Kannattaa käydä liittymässä meidän Discordiin videon kuvauksessa olevasta linkistä. Arvostaisin myös, jos pistät kanavan tilaukseen ja jätät videolle tykkäyksen. Kiitos katsomisesta.